Tervetuloa taas vanhan hevien turinoiden pariin. Tänään ei tehäkään ihan sellaista normaali video, tai mikä nyt on normaali, mikä ei, vaan tehdään tällainen makustelutestailuvideo. Eli maistellaan tässä näitä Iron Maidenin Trooper-oluita. Näitä on tullut ostettua muutama. Tässä joku aika sitten on kauan aikaa odotellut tuolla jääkaapissa tai varastossa, että tulisi tehtyä tämä video, niin nyt sitten juodaan oluet pois. Sen lisäksi testataan Motorheadin Premium Dark Room rommia. Siihen meillä on otin Negritan Dark Signature rommin vähän niin kuin vertailukohteeksi. Ja sitten verrallaan niitä vähän tuohon Motorheadin Bömber Smoky Shottiin. Tätähän me Minnan kanssa testailtiin juhannuksen makusteluvideosta. Otetaan se sitten vähän tuohon mukaan. Ja sitten oluiden verrokkina on sitten Alekokin ihan tuollainen perusolut. Mutta joo, sen verran tätä ihan perustrooperia on tullut juotua. Tämä on tuttu, tämä ei ole ekaa kertaa, mutta sitten Trooper IPA, se on ensimmäistä kertaa maistissa itselläni, ja sitten myös Trooper Fear of the Dark English Stout on myös ekaa kertaa. Vähän toi IPA sillä lailla jänskättää, itse on noita IPOja tullut juotua, mutta ne on yleensä ollut niin kuin ensimmäinen viimeinen kerta, kun niitä on juonut. Saa nähdä, miten tämän Trooperin kanssa käy. Sitä vartenhan meillä piti muuten olla tuo olut lasitkin. Haetaanpas ne tässä sillä aikaa. No niin, nyt on tuoppikin saatu paikalle. Kaadetaan vedet pois. Ihan aiheeseen sopiva Hard Rock Cafe Stockholm tuoppi joskus lukiovuosina tullut haettua sieltä. Otetaan huikat per tuoppi, tai olut tuoppiin, nähdään vähän väriä, että mitä se on. Niin, ja sehän tässä on myös ideana, kun näitä trooperoluita, hyvä kikka myydä olutta, kun pannaan korkit erilaisiksi, eli näissähän on levyn kannet eri pulloissa, no tässä on nytte Iron Maiden, Fear of the Dark, ja Stoutissa on sitten Somewhere in Time korkkina. Näitä on tullut nyt yritetty kerätä. Mulla tuossa nyt on jokunen tuossa hyllyllä jo kerättynä, mutta täytyy katsoa, että ehtiikö sitten saada kaikki levyn kannet kerättyä ennen kuin ne häviää sitten markkinoilta. Korkataan tuosta tuo Alekokki, niin saadaan maistiin. Sitä nyt ei tarvi varmaan tonne lasiin kaataakaan, mutta perus hyvä laakeri. Itsehän olen itse kuitenkin niin kuin enemmän laakerimiehiä, niin katsellaan mitä näistä nyt sitten tullaan. Elikkä aloitetaan nyt tästä mulle tutummasta. Trooper Premium British Beer. Meni Fear of the Dark, kun korkissa on Fear of the Dark. Eli tosiaan, niin jos tuolta näkyy, niin näissähän on nämä korkeissa nämä levyn kannet. Aika mukavan väristä. Vähän tuollaista tummempaa sanotaan kuin toi ihan perus Alekokki. Taitaa olla ensimmäinen kerta, kun tulee juotua trooperia ihan lasista. Tai se on yleensä tullut pullosta juotua, mutta maku on aika hyvä.
Tässä on tää vahvempi maultaa kuin toi alekokki ihan. Mut tota, kyllä tää on semmonen kuitenkin, että hyvin, sanotaan, että hyvin uppoaa. Ei nyt ihan semmonen kuitenkaan, että tota, välttämättä niin kun, humalahakuisesti lähtisin trooperista juomaan. Hintakin on vähän semmonen, että tota, nyt en ihan tarkalleen muista paljon tää oli, mutta on tää nyt yli 3-4 euro huijakoilla varmaan. Mä voin katsoa, jos mä löydän näihin hinnat tuota. Kuitenkin. Mut sitten tota, no se oli. Sanotaan itselle ainakin tuttu ja turvallinen. Otetaan tota, sitten toi IPA. Elikkä täällä oli tää Iron Maiden ykkös tota, toi korkki. Iron Maidenin Iron Maiden levy. No maku, haju ei oo kyllä mikään järin paha. Huomattavasti paljon vaaleampi kuin tuo perinteinen trooper. Me oletin, että tää olisi ollut vähän tummempaa. Tämähän olikin yllättävän vaaleeta. Haju on kyllä sellainen perusipa, että ehkä niin kuin makiampi, voisiko sanoa makiampi kuin, toi on pikkasen vahvemman hajunen ainakin. No joo. Sanotaan, että tota, yllättävän paljon parempaa, mitä oletin. Että olisin, vähän oli pahemmat oletukset kyllä. Ei tää nyt oikeastaan pahaa ole. Mutta tota, kyllä kuitenkin itse ainakin ehkä ton premiumin tai tämän perinteisen ottaisin niin kun, jos vaikka saunaolueksi. Ei tää nyt niin kun, ei tää nyt paha ollut. Sanotaan, että parempaa mitä oletin. 4,3% tämä. Tää on tämä 4,7 tää premium. Ihan tää perustrooperi. Isompi pullo, 1,5 litran pullo. Oli muistaakseni pikkusen kalliimpaakin totta kai. Mut tota, sanotaan, että yllättävän hyvä. Jos nyt otetaan neutralisointi. Jos näistä kahdesta, niin kyllä tälle voisi antaa ehkä jopa 3,5/5. No tää olisi sitten semmonen 2,5/5. Mut ei nyt niin paljon pahempaa. Oletin kyllä paljon pahemman makusta. Sitten katsotaan toi Fear of the Dark English Stout. Siinä on aika komian näköinen etiketti, kyllä itse tykkään. 1,5 litran pullo, 4,5%. Avataan nätistä. Korkki ilman pahimpia jälkiä. Saadaan keräiltyä noin. No tää käy nyt. Minä oletin, että tää olisi ollut vahvemman hajusta. No. Nyt te aletaan puhua niin kuin tummasta oluesta. Nyt voi sanoa, että tota, melkein jo. Ei nyt ihan mustaa, kyllä tässä nyt pikkasen valo kajastaa läpi, mutta ei kyllä paljon.
haju ei ole, kyllä, tuoksu ei ole, ei ole mikäänkään niin kuin kauhean vahvakaan. Minä oletin taas, että väristä, että olisi ollut vahvemman hajunen tai tuoksunen. No hitto. Tämähän on hyvä. En olisi kyllä ikinä uskonut, että näin tumma olut on meikäläisen mie maku. No perskutaralla. Tämähän oli todella hyvää. Tämä oli yllätys. Paistetaan vähän vielä. Ja tulee kunnon vaahtokin tuohon. Tämä oli yllättävä. Tämä oli todella hyvä. Nyt täytyy kyllä sanoa, että melkein kyllä voittaa ton ihan perus trooperin. Aika mukava jälkimaku. Tai semmoinen maku tulee. No niin, jälkimaku. English Dark Roasted Chocolate Stout. That is full-bodied and rich in flavor. Created by Bruce Dickinson and Robinson's head brewer, Martin Weeks. Fear of the Dark is the first out of the trooper range. No nyt kun tuli luettua, niin en mennyt hirveästi sieltä sitä suklaata. Suklaata kyllä maista, mutta ehkä pikkasen sieltä jotainkin tunkee se. Tämä oli hyvä. Erittäin vahva suositus. Verrataan nyt. Oh, nyt on kyllä. Ei ole kyllä ihan virallisen olosta maistelua, kun juo toisen päälle, mutta. Oh, parempi oli. Tuo oli yllätys. Jos tää oli. Miten mä sanon? 3,5. Kyllä tää menee heittämällä neloseksi. Tämä oli kyllä parasta. Mikä suurin yllätys oli se, että oli niin tumma, mutta oli kyllä hyvän makunen. Aika pehmiän makunen. Ei ollut mikään tämmönen tummasta oluesta, kun tulee mieleen joku Guinness tai vastaava jouluolue, että ei maistu mulle. Mutta tämä oli hyvä. Erittäin maukasta. Iso suositus, jos löytyy. Itse kävin hakemassa varsinkin nämä ton IPAn ja tämän English Stoutin niin tuolta Helsingissä, kun olin hommissa, niin Itäkeskuksen Easton City Marketista. Sieltä löytyi silloin noita. Nyt kävin ennen joulua siellä. Siellä ei ollut muistaakseni kuin ihan perusolutta, mutta kävin vähän hakemassa noiden korkkien takia. Mutta, Erikkä, pannaan järjestykseen, niin vahvasti suositus tälle Fear of the Dark English Stoutille. Todella hyvä. Kannattaa maistaa. No, sitten siirrytään näihin, voisi sanoa vähän väkeviä. Tuosta otetaan, itse tykkään varsinkin rommitotina niin tehdä Negritasta. Se on semmoinen mun mielestä mukavan makunen rommi. Haju on tosi hyvä. Ja makukin on aika pehmeä. Ei niinkään hirveästi rupea irvistyttää. Nyt avataan oikein toi Motorhead Premium Dark Room. Komia pullo. 40% 0,7 pullo. Hinta oli joku 40 hujakoilla, kun oli. Jos nyt ihan väärin muista. No. Katoppas, siihen on oikein tämmönen synteettinen korkki. Ei ollutkaan mikään kierrekorkki.
No nyt tuli vähän väärinpäin nämä lasit. Mun piti tähän laittaa toi nekrita, että olisi nähnyt vähän paremmin tuosta. No nyt puhutaan niin kuin tummasta rommista. Jos verrataan tuohon nekritaa. Tämä on nekritaa. Ja molemmat on dark rommia. Niin onhan tämä nyt huomattavasti paljon tummempaa tämä Motorhead. Maku on, ei kun haju on. Haju on pikkasen vahvempi tässä, tai tuoksu, tässä Motorheadissä. Onpas mukavan makusta. Sanotaan, että jos tälleen nyt, nekritaakaan nyt tullut sillä lailla niin kuin raakana juotuu, että yleensä tekee jonkun pienen rommitotin siitä, että vähän sokeria ja vettä, niin pikkasen semmoinen, voisi sanoa, että irvistys meinaa tulla, mutta tässä ei kyllä. Sanotaan, että ei ole ainakaan niin kuin Motorhead turhaan antanut brändiään käyttöön. On aika mukavan makunen. Tämäkin on Premium Blend of 8 Years Old Rams Aged in Bourbon Barrels. Dominikaanisen Republic. Dominikaanisen tasavallan. Elikkä Brands for Fans Feeden on import niin kuin tuottajana tuonnut. On hyvä. Kyllä ihan heittämällä voin suositella. Nyt loppuu nimittäin kamerasta 20 minuutin, niin pannaan kippis ja pannaan uudelleen nauhoitukselle. No niin, nyt saatiin kamerat taas nauhoittamaan, niin voidaan jatkaa. Mutta siis verrattuna nekritaan, niin on kyllä ehkä pehmiämmän makunen kuin nekrita. Vertauksena nyt sitten otetaan vanha kunnon Bomber Smoky Shot. Muistellaan juhannusta. Otetaan tällaiseen pikkulasiin sitä vähän. Tämähän on mitäs tää oli teholtaan? 37,5%. Aika tästä punertavan makusta. Ei kun makusta, kun väristä. Ja on kyllä semmoinen makian hajunen. No ensimmäiseksi tulee kyllä se smoke, se savusuus tästä kyllä läpi. Yrttijuomahan tämä on, mutta kyllä heti iskee se savusuus tästä niin kuin läpi. Ei hajussa niinkään, mut maussa sitten kyllä mun mielestä tulee. Mikäli vanhaa muistelen juhannukselta, kun maisteltiin, niin se ei ehkä sit ollut niin kylmä. Tämä nyt on ollut jääkaapissa koko ajan, niin tälleen kylmänä tämä on ainakin ihan semmoinen näpsäkän makunen. En nyt sanoisi, että tätä nyt alkaa niin kuin juomalla juomaan, mutta tämmöisenä pikkusnapsina, niin kyllä ihan mukavan makunen. Joo, ei paha, etten sanoisi. Mutta tosiaan, tämmönen makusteluvideo.
Yhteenvetona oluista ehdoton ykkönen. Fear of the Dark English Stout. Todella positiivinen yllätys. Tumma kuin yö. No Fear of the Dark. No vähän se olikin joo. Että pelotti pikkasen toi tummuus, pimeys, mut sieltä tulikin yllättävän mukavat maut esiin. Heittämällä paras. Rommivertailussa niin kyllä mun mielestä kuitenkin vei Motorheadin Premium Dark voiton. Oli pehmiemmän makunen ja ehkä semmoinen vahvempi maku, mut kuitenkin pehmeä. Ja sitten vanhaa muistelua, niin pömpersotti, niin ihan mukava tommonen yrttijuoma. En nyt hirveästi itse ole kuitenkaan tollasia yrttijuomia tykkäjuua välttämättä, mutta eiköhän toi nyt tosta pikkuhiljaa häviä pois. Mut jos ei 40 hinta hirvitä, niin ehdottomasti suosittelen Motorheadin Premium Dark Rum. Pistä kommentteihin alas, ootko itse juonut näitä, mitä mieltä oot ollut, ootko juonut English Stoutia, mitä mieltä itse olit, tai ootko tehnyt itse vähän vertailua Iron Maidenin oluista, että mikä on ollut parasta. Vähän harmitti mä, kun ei sitä Halloween-versiota ainakaan en ole nähnyt, mutta nämä on nyt niin kuin ollut ainoat, mitä on löytynyt. Mutta pistä tosiaan kommenttiin, mitä mieltä itse oot Maidenin oluista, mitä oot mieltä Motorheadin Dark Rummista, Dark Rommista. Ja pistä kommentti ylipäätä, että mitä mieltä oot tällaisista makutestivideoista. Pitäisikö näitä tehdä joskus lisää, jos löytyy uusia tuotteita tai vastaavaa, niin pistä kommentteihin. Kiitti kun katsoit videon tänne asti. Jos oot uusi kanavalla, pistä kanavasi tilaukseen täältä kulmasta ja pannaan tonne alles vanhoja videoita, pannaan sinne vaikka se juhannus makutestailu Minnan kanssa. Me nähdään taas seuraavilla videoilla. Ei muuta kuin morjes! Nyt aletaan juomaan oluet loppuun sitten.